Moikka kaikille, tässä Sielun salapoliisi. Mä aloitan tänään sellaisen traumoihin keskittyvän sarjan. Mä ajattelisin, että tässä olisi tulossa useampia osia lähiaikoina, mutta aloitetaan ihan perusjutuista, eli mikä trauma on. Eli trauma ei ole sama asia kuin traumaattinen kokemus tai se tilanne, missä se syntyi, vaan trauma on se jälki, minkä tämä traumaattinen kokemus jättää ihmiseen. Se on muistijälki, joka on kehossa, mielessä ja sosiaalisissa suhteissa. Ja tällainen traumatisoiva kokemus, niin se on jonkinlainen voimakas kokemus, jossa sun henki tai terveys tai turvallisuus on ollut uhattuna sinun tai jonkun sun läheisen. Ja koska tämä kokemus on voimakas, niin sitten sen seurauksena syntyy tällainen fyysinen ja psyykkinen sopeutumisreaktio siihen. Eli trauma on meidän kehon ja mielen reaktio, jolla me yritetään sopeutua siihen voimakkaaseen tapahtumaan. Se traumatisoiva tapahtuma voi olla niin ylivoimainen, ettei meidän mielen tavanomaiset selviytymiskeinot riitä. Eli yksilön kestokyky ylittyy siinä traumatisoivassa tapahtumassa. Ja tämä voi siis tapahtua joko kertaluonteisesti tai sitten toistuvasti. Eli on olemassa paljon yksittäisiä tapahtumia, jotka on traumatisoivia. Esimerkiksi kaikenlaiset onnettomuudet ja sairastumiset. Mutta sitten yhtä lailla on tällaisia tilanteita, missä traumatisoiville olosuhteille altistuminen on jatkuvaa. Esimerkiksi vaikka perheväkivalta ja koulukiusaaminen. Ja traumalle on tyypillistä se, että tämä kokemus tuntuu irralliselta. Se ei jäsenny osaksi omaa elämän historiaa. Ja sitten traumasta toipumisen kannalta olisi välttämätöntä, että sen saisi jollain tavalla jäsennettyä osaksi omaa historiaa. Että tässä voi auttaa sitten tietyn tyyppiset terapiamuodot, esimerkiksi silmänliiketerapia. Ja mä itse määrittelen trauman niin, että se on kuin mielenhaava, mutta sitten toisaalta se on yhtä lailla kehollinen ja hermostollinen stressitila. Eli trauma on ensisijaisesti autonomisessa hermostossa. Se on erittäin keskeinen avainasemassa niin kuin trauman ymmärtämisen kannalta. Tajuta, että se on siellä. Ja trauma ei lähde kehosta esimerkiksi juttelemalla. Joten sen takia, jos traumaa haluaa hoitaa, niin tarvitaan tällaisia monitahoisia lähestymistapoja, kehollisia lähestymistapoja. Sitten on vielä sellainen tärkeä pointti, että trauma ei synny jossain irrallaan tyhjiössä, irrallaan sosiaalisista suhteista, vaan sosiaaliset suhteet vaikuttaa trauman syntymiseen. Ja sen takia mä näen niin, että trauma ei ole myöskään pelkästään yksilön ongelma, joka jokaisen pitäisi hoitaa keskenään kuntoon, vaan monesti se sitten tarvii myös jonkunlaista sosiaalista tukea ja kannattelua, sen hoitaminen, jonkunlaisen korjaavan kokemuksen. Eli sosiaaliset suhteet voi toimia trauman aiheuttajina, mutta sitten toisaalta myös sen parantajina.